Yksinäinen kulkija vasten yön selkää, kohti tuntematonta pimeintä metsää. Käyrin alla pohjoisen viiman. No niin, terve. Meidän nimi on Jantti Oloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja videoajana on Timo Soini on erotettu. En mä tiedä mistä se on erotettu, mut uutinen vaan on tullut vastaan. Tai Iltalehti uutinen on tullut vastaan. Timo Soini on erotettu. Ja joo. Random äijä on kuulemma jostain kumman syystään hyökännyt Timo Soinin kimppuun ja Ja. Joo. Mä en edes tiedä mikä Timo Soini on, mut niin. Ai, kyllä mä sen tiedän, että se on ihminen, mut mitä se edes teki työksessä, kun se on erotettu? En mä tiedä mitä se teki työksesi, mutta ja sama. Joo. Timo Soini erotettu ja ja. Näin poispäin. Joo. Kyllä näin se vaan on, että Timo Soini erotettu, että jostakin. Mä yritän googlaa pleikkarilla. No. Jaa. Timo Soini erotettiin Espoon Sinisestä. Timo Soini ulos Espoon Sinisestä erottaminen on laiton. Entinen ulkoministeri, jaa se on ollut ulkoministeri. Timo Soini Sinisestä on erotettu Espoo Sinisestä. Espoo Sinisten hallitusta Soinin erottamisesta viime viikon torstaina. Ja Juu, se on ollut ulkoministeri, juu. Ja hallitus on päättänyt erottaa sen. En mä jaksanut siinä kokonaan lukea muut. Joo. No, ei voi mitään. Ei missä on etykätvissä Timo Soinista tai jotain. Joo. Kyllä. Mutta ei. Tää video taitaa olla nyt tässä. Se on sitten moro. Ei mun oo mitään muuta sanottavaa, mutta se on moro.